Jarkko ajatteli, että nyt se olisi onnistuttava. Sori vaan. No niin, vihdoinkin he olivat kahden. Jarkko ajatteli, että nyt tai ei koskaan. Ja samalla kun hän alkoi tyrkyttää suut, hän kohti Anjan huulia, joka niin kylmästi oli häneen suhtautunut aikaisemmin. Samalla hetkellä hän tunsi ikään kuin hapin loppuvan. Ovi lotsahti. No niin, nyt he olisivat vihdoinkin kahden. Jarkko, joka oli jo pitkään ajatellut, että ainakin suukkoa Anjalta olisi saatava. Tatti, hei! Ovi lotsahti. No niin. Klotsaatti on niin korsissa. No niin, nyt mä lupaan, että tää menee tästä nyt. Tää vasta sitten tossa laulukohdalla alkaa nappaa. Anja, joka tunsi kumman aallon käyvän siellä täällä lävitsensä, ei voinut vastustaa, vaan alkoi huulillaan klotlata. Tää on hyvä. Alkoi huulillaan klotlata. Vihdoinkin. Otetaan. Ja sitten mä sanoin, että sehän on hyvä idea. Otan pois, joo. Ohoisipä näin. Noniin. Ovi klotsahti kiinni. No niin, vihdoinkin olisimme kahden, ajatteli Jarkko, joka oli ensimmäinen asia, jonka hän näki, oli Anjan huulet, koska ne olivat kohtalaisen isot. Ovi klotsahti kiinni. Vihdoinkin olisimme kahden, ajatteli Jarkko, joka oli jo pitemmän aikaa illan aikana katsellut Anjan huulia haltioituneena. Kuka johtaa? Matikainen johtaa. No niin. Ovi klotsahti. Matikainen sieltä tuli. Hän himoitti työpuulia valtaisesti. Ne olikin ihanat. No, onks mä näin rassukka saada? No. Hipparepäijä. Selvä. Olisimme vihdoinkin kahden, ajatteli Jarkko, joka oli jo pitkään katsellut Anja-neidin silkinpehmeitä huulia. Ne oli ihanan näköiset ja hän oli hurmaantunut niin aterian aikana. Soppakin oli. Joo, ei kirjoiteta. Klots, sanoi Ovi, joka klotsahti kiinni. Klots. Nyt! Hei! Oi kuinka hän kaivasi tuon tytön silkinpehmeitä turpeita huulia. Ja hän saisi kunnon pusut. Ovi. Oi kauhea, eikö sä nyt yhtään keskity? Kauhea amatöörimäistä tommonen touhu. Naureskella kesken ketsiä. Kohta sen vähän. Anna mennä nyt.